Mennään seuraavaksi sellun pariin. Selluhan on ollut Suomen taloudellinen kulmakivi ja se, joka on itse asiassa mahdollistanut hyvinvointivaltion kasvun ja Suomen vaurauden kautta aikojen. Nyt on kuitenkin paperin käyttö loppunut ja moni paperitehdas on lopettanut tai ne on muutettu esimerkiksi kartonkitehtaiksi. Onko käynyt niin, että sellun tarina on loppunut? Ei, se on vasta alussa. Kerro, Ali. No, sellun tarinahan oikeastaan alkoi siitä, että meillä oli sahoja ja siellä tuli sahan puru ja sille täytyy tehdä jotain. Ja 30-luvulla, noin 100 vuotta sitten, niin itse asiassa selluloosasta tehtiin kaikenlaista vaatteita ja lakkaa ja niin edelleen. Ja sitten vähitellen tämä tiedonvälitys johti siihen, että tästä tuli monokulttuuri. Eli sitten keskityttiin tekemään sitä paperia. Koska sitä tarvittiin. Koska sitä tarvittiin ja koska oli todella tärkeää saada painettua niitä tärkeitä asioita sinne paperille. Ja ehkä vähän vähemmänkin tärkeitä asioita, kunnes sitten tapahtuu niin kuin aina tapahtuu, että tulee teknologinen murros. Mm. Ja oikeastaan niin meille on tapahtunut niin, että paperin kulutuksessa on tapahtunut radikaali muutos, mutta itse asiassa sellun kulutus on kasvanut. Mm. Eli yksi semmoinen hyvin tärkeä asia, kuten pakkaaminen. Tavaran siirtäminen paikasta toiseen niin, että tavarat pysyy ehjänä ja säilyy ja ne tulee kunnolla perille. Se on vaan lisääntynyt. Mm. Eli sellun kulutus on lisääntynyt siellä. Meille syntyy koko ajan uusiakin tuotteita. Ja niitä vanhojakin tulee kerrannaisena takaisin. Et esimerkiksi tekstiili on varsin kova juttu tällä hetkellä sellukenressä. Mm. Eli tarina on oikeastaan vasta siirtynyt seuraavalle kierrokselle. Niin, itse asiassa moni puhuu jopa tällaisesta uudesta selluvallankumouksesta. Pitääkö paikkaansa, Katariina? Jossain määrin varmaan joo, mutta toisaalta mun mielestä sellu on vaan niin kuin alusta. Sehän on siis välituote. Se on se niin kuin yksi puun olomuoto, voidaan ajatella. On asioita, mitä sä voit tehdä siitä pöllistä, mutta sitten kun sä haluat mennä niin kuin huomattavasti monipuolisempiin muotoihin ja hakee uudenlaisia ominaisuuksia, niin silloin sun pitää muuttaa se johonkin muotoon. Ja se selluhan on se puukuitu, josta on ne liimat otettu pois. Ja se on niin kuin nerokas tapa kuljettaa tai pakata ja kuljettaa ne puun hyvät ominaisuudet ympäri maailmaa. Hmm. Se on niin kuin, se mahdollistaa ihan hirveän paljon asioita. Meidän pitäisi vaan tietysti Suomessa keksiä, että mitä meidän täällä kannattaisi siitä sen paperin sijaan tehdä, jota edelleen voisi kuljettaa niin kuin sitä paperia on voinut kuljettaa. Ja mitä on tapahtunut niin kuin viimeisen 20 vuoden aikana, niin edellinen 100 vuotta me käsiteltiin selluloosaa kuituna. Se on se puun solu siellä ja se on se yksikkö ja se on vähän niin kuin leikopalikka, että siltä voi rakennella kaiken näköistä. Mutta nyt yhtäkkiä sitten niin tällä vuosituhannella me mentiin muutama kerros syvemmälle. Meillä ruvettiin näkemään nanorakenteita, fibriilejä, erinäköisiä tarkempia kemiallisia rakenteita, kaikkea tätä. Ja yhtäkkiä me opittiin 20 vuodessa enemmän kuin me on opittu edellisen 100 vuoden aikana. Eli niin kuin tämä kattila on vasta alkanut kuplimaan. Mm. Sellukattila. Silti siellä on usein aina välissä se sellukuitu, mistä lähdetään sitten aina eteenpäin näihin suuntiin. Joo, ja täytyy muistaa, että se on tämän planeetan tärkein polumeeri. Siis sitä se on uusiutuva, luonnosta saatavissa oleva, biohajoama, kierrätettävä. Eli se on näistä meidän 20 tärkeimmästä raaka-aineesta, mitä tällä planeetalla löytyy, niin monimuotoisin ja kestävin. Kuulostaa siis todella hienolta, mutta mites ympäristön kannalta? Niin sellun keitto. Niin, eihän meidän ympäristö, luonnon monimuotoisuus kestä sitä nykytasoa, että kyllä meidän täytyy löytää niinkö myöskin muita ratkaisuja tähän rinnalle, mutta että ehkä voisi ajatella silleen, että sellu
varmasti niin kuin tullaan hyödyntämään ja kannattaa hyödyntää niin kuin monessakin eri paikassa, miten jo tulikin. Mutta se muuttuu niin kuin, ja ehkä aika kiihtyvään tahtiinkin, että paperiksi niin ei ehkä ole enää niin kuin tätä päivää. No nyt puhutaan sitten kartonkipakkauksista tai muista ja se voi näyttää nyt houkuttelevalta, mutta kyllä mä luulen, että aika nopeasti me löydetään semmoisia niin kuin pakkausmateriaaleja, jotka tavallaan niin kuin ei ole ehkä niin niitä kertakäyttöisiä pahvilaatikoita, jota taloyhtiöiden niin kuin pahvinkeräyslaatikot tällä hetkellä pursuilee. Me puhutaan niistä niin kuin tekstiileistä, että no siellähän sitten maailmassa on niin kuin moninkertainen määrä vaatteita jo tällä hetkellä tyydyttämään niin kuin tulevien vuosien niin kuin kaikki vaatetarpeet, mitä kasvavalla ihmiskunnalla on. Että tietyllä tavalla meillä on myöskin jo liikaa monin paikoin monia raaka-aineita otettu käyttöön ja sitten pitäisi pystyä löytämään niitä kiertotalouden ratkaisuja enemmänkin, missä meidän ei tarvitsisi käyttää mitään neitseellisiä raaka-aineita niin paljon. Sitten me tullaan siihen vessapaperiin, että jossain kohtaa ehkä meillä on myöskin joku teknologinen pide-ratkaisu tähänkin niin kuin kysymykseen ja taas sitten haetaan uusia käyttömuotoja. No ehkä ennen kuin ruvetaan puhumaan sitä vessapaperista, voidaan kyllä mennä tietysti siihenkin, mutta tämä pakkaaminen, niin miksi me pakataan? Me pakataan sen takia, että me pystytään jakelemaan se osa meidän logistiikkaa. Ja sellainen jonkinmoinen harhakäsitys on aika monella, että kartonki on kertakäyttöinen tuote. Sitähän se ei ole, se kiertää 5 kertaa. 6 kertaa se kuitu. Ja vasta sen jälkeen se on tehnyt sen tehtävänsä. Elämä on lyhyt, mutta sen lyhyen elämän aikana se on turvannut aika monta tuotetta menemättä piloille. Eli se on välttämätön osa meidän kulutuksen logistiikkaa ja silloin kysymys on tietysti siitä, että paljonko me kulutetaan taas. Niin se muovi tuli mikromuovi, sitten sanotaan, että tuosta on päästävä eroon, okei. Kuitu on hyvä mahdollisuus päästä siitä eroon. Imperiumin vastaisku on uudelleenkäytettävyys tarina. Tehdäänpä muovikuppeja tässä, näitä voi käyttää monta kertaa. Ainut huono puoli tässä tarinassa on se, että uudelleenkäytettäviä pakkauksia voidaan tehdä kaikista tunnetuista pakkausmateriaaleista. Mutta se haaste on tietysti, että sitten niin kauan kun me käytetään vaikkapa nyt niitä kartonkipakkauksia, vaan se kerta ja sitten ne puristetaan ja prosessoidaan taas uudeksi pakkaukseksi, niin prosessit vie valitettavan paljon energiaa suhteessa siihen, että me pystyttäisiin jollain materiaaliyhdistelmillä rakentamaan semmoisia vaikka sellukartonkipohjaisia ratkaisuja, jotka kestäisi monta kertaa siinä samassa olomuodossa, että niitä ei tarvitsisi. Eli meillähän on paljon myöskin sen tyyppistä innovaatiota, missä on paljon tämmöisiä uudelleen käytettäviä pakkauksia. Tähän me tarvitaan ihan uusi ohjelma ja ohjelma-aika ainakin tunnin verran, mutta koska se on logistinen ratkaisu, niin ne uudelleen käytettävät pakkauksetkin täytyy palauttaa jollain tavalla ja tällä hetkellä meillä ei ole täysin selkeätä vastausta siihen, mitä se logistiikka pitää järjestää, jotta se on se riittävän tehokasta. Niin, mutta ehkä ne pienet insinöörit ikävyksissään sitten keksivät siihenkin jonkun ratkaisun. Sellun ympärillähän on ihan valtava tämmöinen innovaatiobuumi tällä hetkellä. Ja esimerkiksi puhutaan nanoselluloosasta, puhutaan nimenomaan siitä, että muovi korvataan pakkausmateriaaleissa sellupohjaisilla tuotteilla. Jopa polkupyöriä on koevalmistettu selluloosapohjaisista putkista. Missä näette näistä eniten mahdollisuuksia, Katariina? No isoin impakti tulee varmaan sieltä isomman volyymin tuotteista, että ne ei ehkä tule sieltä niin kuin biomedical puolelta tai niin kuin pienistä, jossa siis selluloosalla voi olla sen uniikin rakenteen takia todella hienoja ja toki niin kuin meidän kaikkien terveyden kannalta merkittäviä asioita. Niin sä puhut nyt tästä nanoselluloosasta. Niin esimerkiksi erilaiset niin kuin nanoselluloosan käyttökohteet on joskus niin kuin volyymimielessä pieniä. Toki arvo voi olla korkea. Mutta että ehkä sen niin kuin ympäristöimpaktin kannalta, niin tietysti niin kuin mitä isommalla volyymilla korvaa jotain haitallista taas tämä sama asia kuin puurakentamisessa, niin sen parempi. Toivottavasti sieltä tulee niin kuin sinne vaikka suodatuskenttään
niin kuin suodatinmateriaaleihin uutta isomman volyymin innovaatiota myös ja muutenkin siihen niin kuin materiaalipuolelle. Siellä on tietysti tärkeitä, että huomioidaan, että miten sitten erilaisissa uusissa tuotteissa se kierrätettävyys järjestetään, varsinkin jos sitten sekoitetaan erilaisia materiaaleja. Mites muuten, Leo, kun puhutaan puuvillan haitallisuudesta, se syö ihan hirveästi vettä ja puuvillan kasvatuksesta pitäisi päästä eroon. Miten se suhtautuu esimerkiksi selluloosapohjaisten tekstiilikuitujen kanssa? Kumpi on parempi? Joo, vaikea sanoa. Ei kannata mennä niinkö tossa ehkä heti ihan niinkö tuomitsemaan kumpaakaan. Että voi riippua niin sit tilannekohtaisesti. Mutta ehkä tässä kuitenkin niin yleisesti ottaen niiden puhtaiden niinkö kierrätysraaka-aineiden tai partikkeleiden käyttö on aina se niinkö parempi kuin sitten taas, että joudutaan neitseellistä raaka-ainetta käyttämään. Että se on ehkä semmoinen hyvä nyrkkisääntö tossa. Joo, jos siellä tekstiilipakkausina muualla, niin me kovin mielellään katsotaan niin kuin näitä rinnakkain biopohjaisia ratkaisuja. Mutta oikeastaan niin se kysymys on siellä, että se iso ongelma on se polyesteri ja polyeteeni. Ja siis synteettinen fossiilinen muovi. Siis muovissahan sinällään ei ole muuta kuin se, että sillä on tiettyjä huonoja ominaisuuksia, jotka me voidaan sitten saavuttaa niin näillä biopohjaisilla materiaaleilla tehdä se vielä paremmin. Se, että jos me tehdään tekstiilikuitu puusta tai me tehdään se puuvillasta, niin kummatkin on edelleen kierrätettävissä uudelleen tekstiiliksi. Mutta edelleenkin niin kun se sama dilemmatiikka kuin siellä pakkauksessa. Eli jos mennään niin pitkälle, että meillä joka päivä tulee päivän paita postilaatikkoon, niin silloin me ollaan menty aika lailla lepikkoon siinä hommassa. Näinhän se käytännössä tällä hetkellä on. Niin, koska meidänhän pitäisi niin kun pyrkiä siihen, että me tehdään tuotteita, jotka on pitkäikäisiä, kestäviä, tai ainakin sen oman elinkaarensa aikana vähentää kulutusta enemmän kuin itse aiheuttavat. Se on ihan selvää, että se pitää saada se luuppitekstiilipuolella kasaan, että se ei auta nykymenoa. Se on niin, kuin niin lineaarinen, että se on ihan kammottavaa. Mutta niin tekstiilikuiduissa kuin siellä pakkauspuolella, kun ihan kaikkialla me ei kuitenkaan tulla pärjäämään pelkästään niillä kierrätysvirroilla. Sinne täytyy aina sitä neitseellistä tuoda ja sitten sen neitseellisen materiaalin pitäisi olla mielellään mahdollisimman kestävästä lähteestä. Ja sitten tekstiilin elinkaaresta 2/3 vähintään on kulutuksen aikaista, käytön aikaista. Joo, se on tärkeä muistaa. Aikaisemmin on ollut ihan normaali standardivaatteissa, että pitää kestää 50 pesua. Tällä hetkellä on tuotesegmenttejä, jossa on täysin hyväksytty, että 20 pesua on ihan riittävä. Se on huima ero. Ja sitten on tämmöisiä outoja asioita, että aurinkoenergialla voi ihan oikeasti kuivata vaatteita. Tadaa. Mullistava keksintä. Miten se tapahtuu? Ja joskus voi jopa tuulettaa niitä vaatteita, ettei tarvitse edes pestä. Tuulipesu. No mutta siis yhteiskunnallisella tasolla niin on tietenkin tärkeää, että Suomen luonnonvaroja käytetään, koska siitä tulee ikään kuin hyvinvointia Suomeen. Niin onneksi meillä on puuta eikä öljyä. Se on ihan kauheata, jos meillä olisi hirveät öljyvarannot. Että mieluummin näin päin. Onko näin, Leo? No joo, itse asiassa ihan hyvin lohkaistu, että tavallaan kyllähän se, kun meillä on ollut paljon sitä puuvarantoa, niin sitten se tuo meille erityistä vastuuta myöskin sen luonnonsuojelun ja hiilinielujen suhteen. Eli tavallaan kyllä meidän pitää sitäkin aika harkiten käyttää, että se ei anna semmoista avointa korttia, mutta joo. Ja tavallaan kyllähän niin kuin
meillä on monia sit harvinaisia raaka-aineita, vaikka kun ajatellaan kaivannaisteollisuutta, että et niinkö kannattaa niinkö mitä tahansa raaka-aineita, millä tahansa maalla on, niin joka tapauksessa niiden arvo tulee nousemaan tulevina vuosina dramaattisesti, niin niitä kannattaa kyllä turvata ja suojella aika paljon myös. Ja sitten tämmöinen taas niin kuin ekonomisti-insinöörinäkemys tähän, että minkäs takia me nyt oikeasti niin kuin tehdään semmoista työtä, että me katkotaan puita metsästä ja raahataan ne johonkin tehtaalle ja sitten lillutellaan niitä kemikaaleissa ja tehdään sitä valkoista ainetta. Sen takia, että se valkoinen aine on monimuotoinen raaka-aine, josta maksetaan rahaa. Ja kysymyshän on se, että meillähän ei ole raaka-ainepula. Meillä on kysymys vaan siitä, että me ei saada riittävästi rahaa siitä sellusta, eli meidän täytyy tehdä lisäarvoisia tuotteita. Mm. Niin me tarvitaan niitä vientituotteita ja silloin on järkevää mennä kohti lisäarvoja, koska meidän raaka-ainepohja on rajattu, niin totta kai se johtaa siihen, että meidän täytyy katsoa lisäarvoisia tuotteita. Mm. Mutta se on niinku harmi, että jotenkin tuntuu itse, että samaan aikaan, kun niinku se kriisitietoisuus planetaarisista rajoista kasvaa ja ajatus ja keskustelu ja ymmärrys siitä, että joo, kohti niinku korkeamman jalostusasteen tuotteita ja muut, että miten tavallaan sit hidasta se kuitenkin on. Ollut, että kuitenkin sellun maailmanmarkkinahinnat tai muut, niin ne heilahtelee niin kuin paperin kysynnän kautta ja tavallaan me ollaan tosi paljon myös Suomessa valitettavasti kiinni siinä niin kuin vanhassa jotenkin. Puhutaan tästä hetken kuluttua lisää nimenomaan tästä, että miten se arvo saataisiin kasvamaan, mutta mennään hetkeksi vielä takaisin siihen selluun ja sellun keittoon. Siihenhän perinteisesti käytetään tämmöistä pienempää harvennuspuuta, mutta onko se tehokkain tapa valmistaa sellua? Mitä puunosia kannattaisi sellun valmistuksessa käyttää? No siihen käytetään Katariina. Myös huomattavasti niin sanottua sahan haketta, eli sieltä sahateollisuudesta tulevaa, koska se kakkosnelonen on neliskulmainen ja se pölli on pyöreä, niin sieltä pakosti tulee sitä haketta myös. Ja se on tosi tärkeä virta selluteollisuudelle raaka-aineena. Että se ei ole muuten mikään pieni. Että sen takia tämä balanssi pitää olla tosi hyvä Suomessa, että on molempia teollisuuden lajeja täällä. Otetaanko sitä tarpeeksi talteen vai meneekö sitä hukkaan sitä haketta? No ei sinänsä ollenkaan, että koska se on siis parasta raaka-ainetta sellunkeittoon. Ne pitkät kuidut, mitkä siellä paksussa pöllissä on, niin ne on niitä kauneimpia ja parhaimpia sellukuitujakin. Et se on oikeasti todella hyvää ja tärkeää raaka-ainetta sellunkeittoon. Et sitten sellunkeitto toki niin kun, myös johtaa siihen, että sitä puuraakannetta poltetaan aika paljon siinä. Siinä nykyisessä valtaprosessissa kraftsellunkeitossa, joka on monella tapaa loistava ja niin kuin huomattavan vähäpäästöinen muutamiin muihin vanhempiin sellunkeittotekniikoihin, mutta ei sitä pääse mihinkään, että puuta siinä palaa ja kyllä se hiilidioksidi siellä sitten on se meidän ja miksi, iso ja miksi, ja miksi siellä raaka-aine. Miksi siellä palaa puut? No, yksi kysymys on se, että kun se puu ei ole pelkkää selluloosaa, muutenhan se makaisi pitkin poikin siellä pituuttaan metsässä. Siellä on se ligniini joukossa. Sitä ligniiniä käytetään siitä puusta sen takia, että siinä prosessissa oleva kemikaalit saadaan takaisin, joka on hyvin tehokas tapa hoitaa sitä. Ja samaan aikaan me on tehty poliittisia päätöksiä noin 10 vuotta sitten, erittäin vahvoja päätöksiä siitä, että bioenergia on se, mitä me halutaan. Sillä ratkaistaan meidän energiaprobleema. Joten on haluttu panostaa siihen ja me saadaan sen kemian talteenoton sivutuotteena iso määrä bioenergiaa. Se on ollut äärettömän järkevä ratkaisu. Ja sitten kun on tehty vielä paperia tai kartonkia, niin se energia on vielä voitu pakata siihen kartonkiin ja viedä ulkomaille. Yritetpä ottaa säkillä lämpöä ja viedä se johonkin, niin kyllä se on siinä portilla jo aika haileeta. Mutta kun sä laitat sen siihen kartonkiin, niin se on ollut järkevä. Mutta tämä balanssi voidaan toki muuttaa, eli me voidaan tehdä ligniinistä tuotteita, mutta se tarkoittaa sitä, että sitten muun yhteiskunnan täytyy löytää jostain muita energialähteitä. Pitääkseen talot lämpimänä, pumpata vedet kotiin ja pitää valot päällä ja niin edelleen. Eli me tarvitaan jostain iso määrä
päästötöntä energiaa, että tämä balanssi menee takaisin. Se perus ei meillä ole mitään raaka-aineongelmaa. Meillä on energiakriisi, noin niin kuin sanalla sanoen. Laitetaan 1 terawattitunti lisää päästötöntä energiaa. Voidaan tehdä 1 miljardi lisää vientituloja metsästä päästöttömästi. Mennään kohta tarkemmin tähän energiantuotantoon ja muihin tuotteisiin, mitä puusta voi tehdä. Mutta mitä tarvitaan, jotta sellukuitupohjaisten materiaalien kehitys ja uudelleen käyttö jatkuisi ja laajenisi Suomessa? Eli että saataisiin nämä uudet innovaatiot käyttöön. Me tarvitaan hirveästi osaajia, me tarvitaan niin kuin tutkimusta ja kehitystä koko siinä ketjussa sieltä perustutkimuksesta, yliopistojen, akatemian rahoittamasta ilmiöiden ymmärtämisestä jokaisen välivaiheen kautta siihen viimeiseen demolaitosvaiheeseen, josta sit vihdoin päästään siihen kaupalliseen kannattavaan laitokseen. Ja se on valitettavan pitkä ja hikinen polku, ja siihen tarvitaan riskinjakajia tietysti julkisilta tahoilta ja sitä osaamista. Ja yrityksissä tietysti vahvaa uskoa siihen tulevaisuuteen, jotta voidaan tehdä niitä investointeja sinne alkupäähän, jotka oikeasti tuottaa niitä euroja luultavasti 10 vuoden päästä tai 20 tai 30. Et kyllä se on hidasta, jolloin se vaatii kärsivällisyyttä ja kykyä riskinottoa, mutta eipä tässä nyt muita vaihtoehtoja. Et mun mielestä on ihan selvää, että se puu, mitä me metsästä otetaan, me voidaan sekä käyttää se hiili paremmin hyödyksi, eli pyrkiä polttamaan vähemmän ja tehdä enemmän materiaaleja ja kemikaaleja. Ja sitten toki viedä sitä jalostusarvoa niin pitkälle kuin mahdollista. Ja se sellu, mikä me myydään ulos tällä hetkellä Suomesta, mikä on valtava määrä, niin se on se meidän niin kuin potentiaali. Että jos me keksitään se tapa, miten me itse sitä täällä jalostetaan edelleen myytäväksi ja kuljetettavaksi tuotteeksi, niin siinä se on se meidän jalostusarvopotentiaali. Se on se meidän valkoinen kulta, mutta siis jalostusarvoa pitää nostaa nimenomaan täällä kotimaassa. Sekö niin, on se? Niin, siis kysymys on juurikin siitä, että meillä on vähän semmoinen harha, että se on vaan sitä sellua, jota vaan viedään, ja se on sitä massaa. Heitä käytetään vielä sanaa massa, kun vaikka se on erikoistunut tuote tai tuoteperheitä. Ja siitä tehdään jossain muualla lisäarvoisia tuotteita, jotka jossain muualla parantaa tätä maailmaa ja helpottaa meidän tilannetta. Ja sitä pehmopaperia ei voi kuljettaa. Et me ei voida sitä pehmopaperia ruveta Suomessa tekemään maailmalle, vaan maailman pitää tehdä se oma pehmopaperi jokaisessa maanosassa ja 500 kilometrin säteellä tai jotain tällaista. Ja jonkun täytyy se sellu sinne viedä ja myydä. Niin ei se nyt ihan huono tuote ole se sellukaan, mutta se on edelleen aina se meidän potentiaali. Me tehtiin sitä pitkään paperia, mikä oli loistavaa. Nyt me ei voida enää tehdä sitä. Mikä se on se seuraava? Onko se tekstiilikuitu? Sitä voi myös kuljettaa hyvin. Leo. Niin se tarvii nyt oikeastaan, että yrityksiltä se tarvii niinkö rohkeita strategisia siirtoja ja niinkö aika vahvaa uskoa ja luottoa siihen, että markkina menee semmoiseen suuntaan, että se on kannattavaa toimintaa ja tietenkin siinä edelläkävijät korjaa niinkö usein niitä isojakin potteja, mutta ei välttämättä, koska umpihankkeen niinkö kulkeminen on myös niinkö tavallaan usein niinkö aika kustannusintensiivistä, että se, kuka pystyy tekemään oikea-aikaisesti nyt niitä strategisia liikkeitä, mutta yrityksiltä niinkö rohkeutta, sitten tietenkin niinkö poliittisilta päättäjiltä sitä niinkö toimintaympäristöä ja suunnan niinkö näyttämistä ja rakentamista ja sitten meiltä yksittäisiltä ihmisiltä tietenkin sitä niinkö halukkuutta myöskin hankkia niitä pidemmälle jalostettuja fiksuja tuotteita. Joo, jos katsotaan niin kun sitä muovin valmistamista, niin kesti 70 vuotta rakentaa se infrastruktuuri. Siinä infrastruktuurissa on rahaa moninkertaisesti USA:n budjetin verran kiinni ihan raudassa. Eli tämä nyt vähän niin kuin kertoo, että tämmöisen niin kuin materiaalialustan rakentaminen on paljon aikaa vievämpi ja paljon isompi asia kuin se, että me tehdään uusi appi nettiin. Eli sen rakentaminen kestää vuosikymmeniä. Toisaalta, kun se on rakennettu, se myöskin toimii vuosikymmeniä. Jos se rakennetaan oikealta pohjalta, se tuottaa sen koko ajan paitsi kestävästi taloudellista tulosta, mutta myöskin kestävää palvelua ympäristölle.
Thank you.